Kattokaa mitä mulle tuli pihaan! Mikähänlainen sieltä tulee? Iso bussi siinä on ainakin, sen mä tiedän, mutta mitään muuta mä en siitä traktorista tiedä. Drama. Ei, kyllä se on sininen. Sininen? Joo. Mulla on sellainen tunne, että se olisi punainen. Mutta se on varmaan se eka traktori, joka tuli. Se G, se oli punainen. Ei se on. Vihreä? Joo, Oikein. se olisi makea. Se olisi kyllä makea. Se olisi mun lempiväri. Kunhan ei mikään kirkaskin. Sopiva. Nyt ei Vilmi loppuu! Vilmi loppuu. Melkein jo jännitti, että saanko mä siis pois siitä tosta kyydistä, kun vuoden tasainut pelkällä sinapilla, mut kuski mulla huikkas vaan hei, et tuu silleen varovasti hiljaa, ettei ne raudat osu siihen. Eli just tolleen. No niin, mistä täältä vaihtuu vaihteet vai onko tässä vaihteita vai? Tossa puolet joo. Nyt on joku se on tosi paljon. Ai tuolla näkyy. Hop! No niin, tässä on hyvä. No niin, eiköhän sun kanssa viitata kevät. No niin, kerros kattoo miltä meidän puimatta jääneet kaurat näyttää. Oho, aika hyvin on syöty. Tästä niin kuin olisi oikeesti puitu. Oljasta unohdettu tänne. Aita hommiin pääsee kyllä. Syöjiä on ollut. Taataan nyt toinen näyttää. No se oli sekas sados vaan. Millinen on. Valkovuokkoja. Homman nimi on siis se, että tässä on nurmi alla. Mutta tähän jäi puimasta viime vuoden kaurat. Joten nyt tarvitaan ratkaisua, että saadaan tästä kaurat jäi. Ja ratkaisu on, että ässällä heitä kun vesi sallii. Ja silpuksi sitten katsoo, että lähtee kasvamaan. Tässä joissa on yksi kivi, että sit kun se näkyy, niin sitten pääsee traktorille ylitte. Tsekataan, onko se missä? No ei näy. Heitätkö sä esimerkin? Tosa. No joo. Kun te huomaatte, niin me ei päästy tällä traktorilla. Ei vittu ottaa riskiä, että kävis hassusti. Se maasiirtokärry vetäisi sitten. Oliko se isompi se meidän maasiirtokärry? Oliko se NH? Oliko se?
pienempi nokka, niin se tekee. Mitä tuolla tapahtuu? Missä? Ota. Tuolla. Mitä se on? Oho! Kauhean pöly niin on. No mut, ihan paris päivässä vesi laski huimasti ja sieltä se meidän kivi jo pilkistää, elikkä ei muuta kuin SL silppuumaan edellisen vuoden kauroja pois tää vuoden heinistä. Silppurin virkaan mulla toimittaa tommonen vähäinen ajanlaskun alkua suunniteltu ja jonkun itse tekemä takuuvarma ja äärettömän helppokäyttämätön silppuri. Se on silppuri, sanon mun sanoneen. Kyllä kato, kyllä menee palasiksi. Niin olikin kuin toki, mutta joo. Ja hetken kun jaksat katsoa, niin näette kun meitsi kerrankin suorittaa pesun välittömästi työn jälkeen. Laatuheinää, kun tässä koitetaan kauheasti tehdä, niin ei noi tulvan tuomat terveiset ollut sitten niin kauheasti mieleen. Siinä oli kaikenlaisia olkia ja sun muita räppeitä, niin me kampattiin ne siitä sitten sivuun ja karheelle ja vietiin veks. Joku vehnän oli, tuli meidän nurmiteltua veren mukana. Virtauskuljetus. Tässä on täydellinen esimerkki, miten se ei kasva sitten sinne tuonne ryönä yllä. Joten otetaan se pois. Eikä osaa edes pukeutua. Tuntuu siltä, että pukeutuu toppahaalarit lähtee tuosta liikkeelle. Palasis ihan turvallisesti. Ei oo siis näin rankkaa puuhaa, kun mä oon todella lämmin. Tämä videon julkaisuhetkellä kylvät on jo alkanut, mutta tässä ennen kylvyjä koitettiin olla metäs mikä kerettiin ja vähän se mitä ei kerettykin. Talvi oli taas liian lyhyt, ei voi muuta sanoa. Tältä näyttää hirveän syömätaimikko. Ihan huolella. Jukka, ja todistusaineistot. Pitkiä elukoita. Tältä näyttää hirveän kalvava haapa. Tadaa! Siinä on hirveät hampaanjäljet. Tai syötä, niin se 2 kuukautta.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want. Eikö Aki? Ihanan näköinen pieni. Se on lyhyt nokka. Joo, Oh, siis niin hyvän näköinen. söpeliini. Ai että. Sellainen. Kelpaa just ajalla.